Kiitos puheenjohtaja, arvon valtuustokollegat. Onpa ollut mielenkiintoista keskustelua. Totta on tietysti se, että kiinteistöveron nousu on porvarihallituksen vastuulla, mutta meidän espoolaisten valtuutettujen vastuulla on katsoa, että ettei niskalimassa puurtavien espoolaisten työntekijöiden, lapsiperheiden, pienituloisten ja vähäosaisten verotaakka kasva. Kuten valtuutettu Vuornos tuossa jo aikaisemmin sanoi, niin Vantaan veroaste Espoossa tarkoittaisi merkittävää leikkausta muun muassa espoolaisten lapsiperheiden tuloihin, useita satoja euroja pois lasten harrastuksista, perheiden lomamatkoista, ruoasta, lainanlyhennyksistä, eläkeläisten lääkeostoksista ja niin edespäin. Mä en oikein ymmärrä, että miksi erityisesti vasemmisto on tämmöisellä vimmalla leikkaamassa lapsiperheiden ja heikommassa asemassa olevien käytettävissä olevista tuloista. Niin Espoon kaupunki kuin kotitaloudetkin maksaa menonsa euroilla, ei prosenteilla. 5,3% kuntavero tarkoittaisi de facto, että entistä useampi euro siirtyy espoolaisten veronmaksajien taskuista kaupungin budjettiin. Ja kuten jo todettua, kuntaveron asettaminen 5,2%:kin tarkoittaisi sitä, että euromääräinen verokertymä nousee vertailutasoon nähden kiinteistöveron nousun takia. Ei espoolaista auta pätkän vertaa se, että kaupunki väistää vastuunsa pistämällä kaupunkilaiset ottamaan velkana sen, mitä kaupunki ei halua säästää. Espoon ei ole pakko ottaa velkaa lisää, toisin kuin moni väitti. Jos tämä verotus pysyy entisellään, Espoon toimintamenot on ensi vuonna arviolta 1,7 miljardia euroa. Voiko jokainen tässä salissa istuva käsi sydämellä vannoa, että jokainen niistä euroista on käytetty hyvin ja tehokkaasti? Kun mä kuuntelen opettajien, varhaiskasvattajien, rakentajien ja muiden tavallisten espoolaisten palautetta, niin ei todellakaan käytetä. Meidän valtuutettujen tehtävä on varjella veronmaksajia loputtomilta veronkorotuksilta. Viekö espoolaisilta nyt viimeiset pennit, jos kuntavero onkin 5,2% eikä verotusta kiristävä 5,3%? Muuttuuko Espoo yövartija kunnaksi, niin kuin täällä maalailtiin? No ei tietenkään, vaan 1,7 miljardia euroa takuu varmasti riittää varhaiskasvatukseen, opetukseen ja muihin kaupungin ydintehtäviin. Veronkorotukset on helppo, mutta silti lyhytnäköinen tie väistää meidän valtuutettujen vastuuta järkevästä taloudenpidosta. Siksi mä kannatan kokoomuksen vastuullista esitystä. Kiitos.